Tällä kertaa haastattelupisteemme on täällä peräkärryssä. Vieressäni on siis Vesa Tiainen Tuneco Oy:stä. Ja meillä on tässä siis auton trailer. Joo, lavettitraileri, joka soveltuu myös autojen kuljetukseen. Ja se, minkä tässä nyt äkkiseltään maallikkokin huomaa, niin tästä puuttuu ne perinteisestä auton peräkärrystä puuttuvat laidat. Kyllä. Laidat on jossain käyttökohteessa hyödyllisiä, mutta jos nostetaan trukilla kuormalavoja kyytiin tai autoja sidotaan, niin ne laidat estää sen sitomisen tehokkaasti. Eli se vaikeuttaa huomattavasti lastaamista ja sitomista, jos laidat on niin sanotusti kuin normaali peräkärrys. Kyllä. Ensinnäkin, jos palataan vielä tähän kärryn sen verran, että tämä on siis tehty alumiinista. Kyllä, täysin lentokonelaatuisesta merialumiinista. Ja tuossa aikaisemmin mainitsit, että tätä ei ole hitsattu, vaan tämä on niitattu. Kyllä. Valmistusmenetelmänä on lentokonepuolelta tuttu rakenneniitti sekä kaksikomponentti epoksi, joka mahdollistaa sen, että rakenne ei väsy nitkutuksessa, kuten kävisi, jos kärri hitsattaisi. Aivan, eli selkeästi huomattava parannus aikaisempaan. Lisäksi siis tämä on tehty alumiinista. Onko muita alumiinisten auton peräkärryjen valmistajia esimerkiksi Suomessa? Suomessa tällä hetkellä yksi valmistaja valmistaa hitsaamalla alumiinista. Eli he hitsaavat, mutta te niittaatte. Kyllä. Kyllä. Mitäs tämä materiaali, kun on valittu alumiiniksi, niin mitä etua se tuo? Edut on monipuoliset, eli ensinnäkään se ei tule ruostumaan, eli ei tarvitse murehtia, että paikka hitsataan sitä jossain vaiheessa elinikää, että sitä ei tule tapahtumaan. Kun on valittu merialumiinin laatu, niin se ei, suolakaan ei sitä syövytä. Ja toinen on, että se on kevyempää, joka mahdollistaa sitten sen taas, miksi on tehty kokonaan alumiinista kärri, että saadaan isompi kantavuus samankokoiselle kärrille kuin teräskärrillä, joka taas sitten mahdollistaa kevyempien vetoautojen käytön. Annatko esimerkin tästä kevyemmästä vetoautosta? Eli siis jos ajatellaan tavallinen henkilöauto. Joo. Kuinka suuren taakan sillä saa perässä vetää? Normaali henkilöautot farmaripuolella tällä hetkellä, niin se on 1400-1600 kiloa maksimi perävaunun kokonaismassa, mitä sallitaan. Eli perävaunun massa plus kuljetettavan Kyllä. kappaleen massa. Kyllä. Ja puhutaanko silloin jarrullisesta kärrystä? Sillä mahdollistetaan jo jarrullinen kärry. Jarruton perävaunuhan on 750 kiloa tällä hetkellä, Kyllä. mikä on maksimi. Ja heti kun mennään jarrupuolelle, niin sit pitää olla sen 750 kilon jälkeen jarrukärri käytössä. No jos ajatellaan sitten vielä raskaampia, niin mihinkä asti henkilöauton niin sanottu vetokyky ja nämä painorajat riittävät loppujen lopuksi? Vetokyky isoimmissa henkilöautoissa, niin kuin normaali maastureissa, loppuu 3500 kilon peräkärrin kokonaismassa. Joka tällöin riittää siis mihin? Puhuttiin aikaisemmin siitä kaivinkoneesta. Kyllä. Siis se mahdollistaa sen, että kun tehdään samalla valmistusmenetelmällä 3500 kilon kokonaismassan kärri, sen oma massa jää alle 500 kiloon, jolloin on mahdollista laillisesti kuljettaa 3000 kiloa painavia minikaivureita tai jotain muita nostureita, joka sitten taas mahdollistaa, että jos tällä hetkellä se ei ole laillista, koska kärrit painaa yli 500 kiloa laillisesti, niin joudutaan käyttää kuorma-autoa siihen vetoautoksi, mikä taas nostaa kustannuksia merkittävästi. Eli säästö tulee siitä, että meidän ei tarvitse emme tarvitse siis kuorma-autokalustoa näiden kaivureiden ja muiden siirtämiseen. Se riittää se kotona oleva esimerkiksi maasturi ja tällainen kärry. Homma hoituu sillä. Kyllä. Niin. Sitten oli se kuormaliina siinä kädessä. Mainitsit, että tässä kärrissä kuorman sitominen on poikkeuksellisen helppoa. Kyllä. Sitomispisteet on suunniteltu niin sanotusti putoamattomiksi, eli kun laitetaan tuo liinakoukku tuonne, niin se tarvii laittaa sinne vaan kerran. Sen jälkeen kävelet toiselle puolelle traileriin, laitat sen toisen koukun ja pystyt sen jälkeen suoraan kiristämään sen liinan kiinni ja saat sen kerralla onnistumaan. Normaalisti monessa trailerissa se tippuu sieltä pari kertaa ennen kuin kävelet eestä taas. Kyllä tästä kokemusta juuri on, eli kun laitetaan se ensimmäinen koukku tänne, niin kun päästään toiselle puolelle, se on jo tippunut. Kyllä. Ja teille ei sitä pääse tapahtumaan. Se ei tapahdu ainakaan hyvin helposti, plus että se lisää myös turvallisuutta, jos jostain syystä kuorma heilahtaa, niin liina pääsee löystymään, niin se ei tipu se koukku sieltä niin kuin tuonne renkaan väliin tai kokonaan pois. Kyllä. Vaan liina jää sinne niin kuin paikalleen siitä huolimatta. No, tässä kärryssä on tällainen musta pinnoite. Kyllä. Mikä pinnoite tämä on? Tämä on ruiskutettava polyuretaani pinnoite.
tämä lavapinta itsessään on 1,5-millinen alumiini vaan. Siihen tulee aika helposti lommo, mutta kun tähän on laitettu tämä pinnote, niin tämä estää sen, että jos tähän halkoo tai jotain muuta kappaletavaraa heitetään kevyttä, niin siihen ei tule lommoja plus, että siitä tulee hyvä kitkapinta tähän koko kärriin. Koska senhän me ymmärrämme, että paljas metallilevy olisi todella liukas. Nimimerkki kerran on kaadottu tässä prototyyppivaiheesta talvella. Kyllä, kyllä. Tuota, ilmiselvästi kärryhän on kilpailijoihinsa nähden huomattavasti edistyneempi. Mistä nämä kaikki ideat ovat kummunneet? Tuolta ne pienestä pääkopasta suuri osa tulee. Tuota, olit meillä aikaisemminkin messuilla esittelijänä. Kyllä. Täällä. Ja tuota, olet nyt jo toista kertaa. Kyllä. Tuota, mitenkä viime kerran jälkeen, tuliko keksinnöille niin sanotusti nostetta? Kyllä, sen pystyi näkemään, että jossain määrin niin kun vierailijoita sivustoilla tuli kaikenlaisia uusia ideoita, kirjoiteltiin sähköpostilla. Silloin en saanut jälleenmyyjiä ja semmoisia kontakteja täältä aikaiseksi. Jonkinlaisia neuvoteltuja käytiin joidenkin henkilöiden kanssa, mutta ne ei johtanut silloin sen pidempään. Mut periaatteessa mukava kokemus, paljon uusia ihmisiä ja samanhenkistä porukkaa ja voidaan sitten sparrata toinen toistaan omissa tuotteissa ja esittelyssä, että mitä kannattaisi parantaa jatkossa. Kyllä. Tälle kärrykonseptillemme todellakin toivomme vilpittömästi sitä lentoon lähtöä, vai niin kuin sanoit, että kun se on tehty lentokonetasoisesta alumiinista. Kärry on hyvä ilmiselvästi ja sillä korjataan monta perinteisen kärryn puutetta. Ja innolla jäämme odottamaan, milloin näitä alkaa tuolta sitten saamaan sarjatuotannon puitteissa. Kyllä. Kiitoksia. Tehdään. Kiitos.